Joo, tervetuloa live-video pari tosiaan. Katsotaanhan miten tää Prisma Studio-sovelluksella tosiaan onnistutaan tekeminen. Niin se tällä hetkellä näytös, että se onnistuu. Tosiaan tällähän me nyt tosiaan ollaan Imatralla. Imatralla ollaan ja tälleen. Katsotaan nyt miten tää kuvalaatu onnistuu. Tosiaan jossain vaiheessa tulee se mikki, niin sittenhän se ei tosiaan haittaa enää sitä. Joo, semmoista. Joo, tosiaan lentokentällä on nyt lähetetty se paketti. Tosiaan nyt se siihen sitten lähetetään. Tullaan vielä 2 ilmoitusta ainakin sitä paketista. Miten se asia laita on? Silleen. Viisi. Kävellään nyt semmonen yksi pieni lenkki tässä. Yksi pieni lenkki tosiaan. Tosiaan pystytäänkö me? Pystytään. Tosiaan kaasuputkea täällä. Kaasuputkea tosiaan täällä. Pyörätien raidassa kohditaan. Semmosta. No. Nyt se lähti takaisin. Joo, tää on vähän silleen huono. Tosiaan tänne voi tulla. Täällä on tosiaan ilkivaltaisia ihmisiä, jotka tänne monttuun sotkeutuu. Se on vähän huono juttu. Tosiaan katsotaan tämän verran tosiaan kaasuputkea tässä laitellaan. Pitkältä matkalta tosiaan tässä näkyy. Tuosta päättyy se tie, niin tosiaan tonne päättyy se tie, niin tuolla näkyy se mutka tuolla, mistä se päättyy tuonne autotien yli menee. Ei tää silleen pitkä matkalta ennen kuin laitetaan. Tää on se tuolta sillä toiselta puolelta otettu jakoyhteys tähän näin. Tosiaan tähän näin se loppuu, siis tämä pyörätieosuuden kaasuputket. Tästä se lähtee taittumaan sitten. Tosiaan tosta tie yli lähtee taittumaan. Seuraavaksi johon menee tuolla, missä pitäisi tulla joku junaraide, mutta epäillä aika vahvasti, koska siellä ei ole minkäännäköisiä rakennustarvikkeita. Ja yleensä jos rakennetaan jotain, niin ne rakennustarvikkeet tuodaan yleensä välittömästi siihen. Ja siellä on pikkusen isommat montut sit siinä vaiheessa, kun ruvetaan rakentaa jotain, niin mä en usko, että siitä tulee mikään rautatieasema, ja se on liian pieni. Siihen, mä nyt vaan päätsin vaan tähän kaasuputki liitoksia vaan, niin sen sinne joutuu kaivamaan toi liitoskohta tosta auki. Niin
semmonen. Tällainen tosiaan täällä nyt sitä softalla striimata tästä jatkossakin. Nykyisinhän sillä ei hirveästi väliä millä sitä striimaa, koska se ei ole. Sitten lapsi on siitä huono, kun se maksaa, mutta tää softa ei maksa. Täällä sä voi striimata niin paljon kuin haluat. Tässä ei ole rajoitteita. Eikä muutakaan vastaavaa. Semmosta mut. Ja se tosiaan XP-kone tulee jossain vaiheessa. Se on nyt ainakin vahvistettu, että se tulee, mut nyt tähän semmonen juttu, että tosiaan, että XP-koneen yhteyden jälkeen nyt edes sitä asentoista tosiaan nyt asennetaan se uusi Ubuntu siihen ja sen jälkeen sitten kunhan se ennen talveessa hoidettu sen tosiaan tonne XP-levykkään, niin sit se on ihan ok. Koska kyseessä on erittäin vanha tietokone. Niin sen takia tulee se XP, koska se on vähän liian raskas. Liian raskas se Ubuntu sille koneelle. Koska ei se kone kestä niinku älyttömiä päivityksiä. Ja sitä määrää päivitystä, mikä siihen tosiaan tulee siihen tietokoneeseen Ubuntu kautta, niin ei se hidasta sen koneen toiminnon suorastaan. Et otetaan semmonen käyttöjärjestö, millä tosiaan ei tule päivityksiä lainkaan. Silloin se jaksaa pyörittää sitä koneita. Et tosiaan yksi tietokonefirma sanoo, että keksmäärä, että siihen kyllä 7 voi asentaa, mut joo, se 7 voi asentaa siihen, mut onko se sit liian uusi käytti siihen, vaikka ei oo tukipäivityksiäkään siihen. Mut siitä huolimatta siis saattaa tulla tosiaan se asia, että se raskautuu se koneen käyttö aika nopeasti silleen. Joo, ja tosiaan kommenttia voitte heitellä. Tosiaan jos haluatte. Että tosiaan joo, te ihmettelette varmaan, miksi on vaihtunut käyttäjän nimi. Tosiaan perustuu siihen asiaan, lähillä kokeillaan toista käyttäjää nimeä. Että tosiaan kun lainmukaisesti mä oon toiminut koko ajan, että omalla henkilökohtaisella nimellä pyörittänyt tätä striimiä virallisella nimellä, niin tosiaan nyt vaihdettiin toinen käyttäjänimi, koska on vähän kiva välillä uutta nimeä käyttää. Et tosiaan kun mä oon tottunut käyttää virallista nimiä, mutta kun tämä turpavärkki on tän näköinen, niin se ajaa sen asian, mikä siinä lukee tällä turpavärkillä. Et silleen. Semmosta, mutta tosiaan tässä nyt hirveästi muuta kuin kävellään tosiaan Vuokseniskalla päin ja nyt ollaan tulossa keskusta ydintä asemaa, että kommentti voi laittaa viestiä, ne on täyskäytössä jos haluaa. Tosiaan ei tässä oikein muuta kuin tässä on käynyt vähän tilaa nyt toisella tavalla mun lääkkeiden suhteen, niin pitää kävellä sen takia. On vähän ottanut vissikat vääriä lääkkeitä, niin pitää kävellä sitä. Mikäpäs tässä kävellessä
tuolla on se koulu, missä ne aikoina opiskelin. Peruskoulu kävin siis. Tuolla mä näytän teille. Tuolla on se. Tosiaan se koulu, tuo ramppi, autotien ramppi oli ennen piha. Piki suoraan tuohon. Meni, mutta se joutiin mutkistamaan sen takia, koska pääsen helpommin rekat ylös. Tää on ainut tie, mikä rekka pääsee viemään tavaroita, keittiötavaroita ja muita tavaroita tohon. Se autotie meni tästä ennen vanhaa. Tässä kun näkyy tää suojatie, niin tästähän se meni se auto ennen. Tästä. Tästä näin meni ennen autot ja tuli tosta. Niin silleen. Viisi. Semmosta. Tosiaan täällä nyt ei hirveesti. Nyt tosiaan kun vähän nukuttaa. Nukuttaakin vähän se. Nyt vähän nukuttaa. Näytä missä oli ennen vanha alko. Sekin näytetään. Tosiaan. Mitä se meidän entinen alko oli? Se oli siinä joku hiekkapohjainen ja tuosta nyt sen verran näytän. Tuolla oli kirjasto ennen vanhaa. Imatraan Vuoksenniskan kirjasto oli tossa rakennuksessa. Missä on tyhjät ikkunat. Siellä oli kirjasto. Ja sitten näytän teille yhden jutun. Täällä on grilliruokaa tekeillä. Tää on auki. Grilliruoka. Tosiaan tässä oli se tilanne, että mä olin tosiaan pitkään kiinni. Romaanekas kuvasi sitä helposti. Helvetin mä olisin syyttä. Sitten jos on romaaneja kuvaa. Joo, alko oli tässä. Tossa oli alko ennen vanhaa. Tää pysäkin. Tässä hiekamontussa oli alko. Et semmonen. Se purettiin. Tässä oli alko ennen. Alkoholikauppa, viinakauppa oli tässä. Se purettiin ja siirrettiin toisiin rakennuksiin. Tosiaan tässähän oli mitään. Tässä on 2 vuotta sitten rakennettiin tämmönen rakennus tähän. Kaksi vuotta sitten rakennettiin tämmönen palvelukoti, vanhusten palvelukotivausta. Mikä joku palvelukotihan se on, mutta näissä ennen tätä uudistuttu rakennusta tosiaan oli Tokmanni. Niin Tokmanni taisi olla tässä. Tää on kaikki uutta tästä.
Tuohan pohjakerros, alakerta ja tällä, et sillä, et. Joo, tosiaan siinä on nyt se tässä rakennuksessa omassa se kirjasto. Tässä rakennuksessa, mikä on tässä. Ja tuo tosiaan tää asfalttihius kaikki tässä. Ja näkyy. Tämmönen tää on tää uusi rakennus. Tämähän tosiaan, tässä oli apteekki ennen. Tässä oli apteekki ennen. Ja tuon talon oli puukeltainen talonkin palo. Tiilitalo ja tuo K-supermarkettihan rakennettiin uudestaan. Minä asuin silloin täällä, kun tuo rakennutettiin. Breeze Supermarketti, K-supermarket. Semmonen. Ja tosiaan verkkosivuja tosiaan nyt sitten niitä vähän puidaan tässä. Ei jos puidaan, niin sitä, että vähän päivityksiä tehdään. Kaikki kivaa. Tässähän oli nyt tässä oli Ekihämäläisen liike, missä oli tosiaan kodikonehuoltoliike, pesukonehuoltoliike, kaikkea. Ja sitähän tuli Imatran ProBookia ja tietokonehuoltofirma, joka meni pois tuon käytöstä. Ei ole enää sitäkään. Et kaikkia yrityksiä tähänkin on perustettu, mutta ne ei ole menestynyt. Ekihämäläisen liike on johtunut siitä, kun se on lääkkeellä joku se mies. Mutta tuo tietokoneliike oli vähän turhaa rakentaa, koska hän oli julkaissut tämän ProBookin. Tietokoneliike yrittäjä oli julkaissut siitä tulostietoja siitä hänen taloudellisesta yrityksestä. Niin hän on vuositulolla 2000 € saanut, että ei ole paljon voittoa tehnyt vuoden aikana. Se maksaa se 2 000 vuotta, jos pelkästään sen firman kyseisen yrityksen vuokraliiketilat. Niin se varmaan lopetti sen, koska eihän se tuota noin pieni, mitenkään noin pieni kokoinen yritys ei toimi. Et se on vähän, jos niinku olisi, minä olen aina miettinyt sitä, että kun ihmiset niinku on yrittäjiä ja haluaa tehdä liiketilaa johon. Vaikka kuvitellaan tänne Imatralla. Ne tosiaan perustaa. Sen jälkeen ne vähän aikaa 2-3 kuukautta pyörittää. Ja toteavat, että ei tässä ole mitään ajanrikkiä, kun asiakkaat ei paljon käy. Niin, se on vähän, että miten on niin systeemi. Et se on vähän vaikea. Mut selvä, semmos se on. Mut joo, palataan Astialle nähdä seuraavassa videossa. Mistäs me saa poikki tän tuo?
se poistettu.